but I could be a Superman. Can't afford a Louis bag, but I could be a Superman. Can't afford a Louis bag, but I could be a Superman. Can't afford a Louis bag, but I could be a Superman. Yeah. Pue viitan selkäni, meen tekemään mun tehtäväni. Parani itteni tumpian totiin, teen tän itteni perheeni takia. Voin näyttää sit pojalleni mallia, et virheestä opitaan. Parempaa elämää suunnata. Haluun, että tässä elämässäni voin muutakin tehdä kuin vaan sekoilla. Ei tää maailma pyöri sillä tavalla, et voi tätä vaan touhuta. On romuna, romahda taas kunnes kuuleen pieneen äänen mun luurista. Mun poikani soittaa, sanonisi tule pian kotiin, isä häntää rakasta. Ihan helvetisti, eikä se tuu muutumaan. Hei, seuraa mitä sun frendit tekee, miten sun kaveriporukka, sä et ikinä tiedä miten niillä seuraa. Pienet lapset on herkkiä tämmöisillä asioilla, jos kotona jotain riitaa tai todella toinen riitaa. Can't afford a Louis bag, but I could be a Superman. Can't afford a Louis bag, but I could be a Superman. Jokaisen lapsella pitäis turvallinen olo olla vanhempien lähellä. Ikävä kyllä kaikissa perheissä se ei niin taida olla. Perheessä on riita, väkivalta, alkoholismi ja vanhemmat lapsia hakkaa. Se jättää syvemmä tarpeet kuin ketään ikinä arvaa. Tiedän tunteenomaisen lähti menemään. Äiti aina hakkas kun tuli kännäämästä, mut mun isä puoli tuli ja pelasti ilman häntä. En noista se enää ollenkaan, siksi muistutan kaikki vaijoja. Tehkää lapsille paljon hyvää, niin he pitää teitä supersankareina. Can't afford a Louis bag, but I could be a Superman. Can't afford a Louis bag, but I could be a Superman. Can't afford a Louis bag, but I could be a Superman. Can't afford a Louis bag, but I could be a Superman. Pyritään kaikki isät olemaan parhaita lapsemme elämässä. Vaikka itse olisi kokenut paskaa, se pitäisi minimeihin vaikuttaa. Peace and love, terkui pimeä lapsi.